päivää, vaan pätkä tästä Varkauden läpi ajosta, kun täällähän lauantaina syttyi siellä paperitehtaalla ne hakekasat palaamaan, niin pikkusen semmoista savun hajua on täällä, kun tuolta Varkauden kaupungilta päin tänne tuulee. Sehän tehdashan on siinä ihan keskellä kaupunkia, mutta siellä ei minkäänlaisia evakuointitoimenpiteitä eikä mitään muutakaan vaaraa yleisölle ole ollut. Mutta katsotaan nyt ihan huvikseen, miltä se näyttää. Kohta päästään tuonne lähemmäs kaupunkia, niin näkyykö savua? Vai jos pitää liikenteessä kiirettä, ja siellä on niitä kiirehtijöitä ihan tarpeeksi. Koitan sitten väistää ja antaa tietä, jos on semmoinen paha paikka, että joku selvästi kiireisempi ei pääse ohi, tai sitten tilapäisesti pikkusen nostan nopeutta. Se on jännä, että niin kuin se on autojen on vaan ajettava se 85, 86 tai 87 tyyli, mikä se on se rikesakon raja, että ei tule vielä sakkoja. Ainakin vanhan tieliikennelain mukaan en nyt ole enää varma, että muuttuko se nyt sitten jotenkin kesäkuun alusta, mutta se on jokainen tekee tyylillä. On mullakin joskus ollut raskaampi kaasujalka. Minä olen kyllästynyt siihen. Aineessa säästää ja hermoissa, ja tuo kannattaa varmaan toi toinen kaista ottaa nyt, kun tuolta kaupungin tuolta puolelta on jatkettava sitten tätä kaistaa. Tuo kaista loppuu niin sanotusti. Tässä on 40 rajoitus. Ei täällä mitään näy enää. Se jää niinku tuohon just tälle kohti vasemmalle puolelle tuo. Se on muuten muistin väärin. Se on tämä kaista, mikä loppuu. Anteeksi. Tehdäänpä sitten näinpä, että se siitä rajoitusten mukaan ajamisesta. Varkaudessahan on tää on kaunis kaupunki. Siellä on nuo
katsoa, että mihin aina tilapäisesti puita ajetaan. Täällä on Kaipaleen kanava. Kanavakaupunki. Tästä jos lähdettäisi vettä pitkin vasemmalle, niin mentäisi Karvio. Anteeksi, eli kesäikköä, kun heilahti. Tämä oli tässä tämä varkaus. Ei tässä tämän kummempaa. Minä jatkan matkaa. Ei ole oikein juttukalluista, kun alkaa olla jo vähän matkaväsymystä. Kiva päästä taas kotiin. Kotimatka on paras matka. Heippa!